Tiliala on perheyritys, tilitoimisto. Palvellaan tilitoimistopalveluissa, palkanlaskennassa, kirjanpidossa, kaiken kokoisia yrityksiä ympäri Suomen. No laitteet. Tilialalla oli ehkä ennen kaikki laitteet, niitä uusittiin silloin kun joku hajosi. Eli kaikki oli vähän eri-ikäisiä ja sitten kun joku hajosi, niin sitten välttämättä jouduttiin odottaa päivä 2, mikä on tietysti katastrofi, kun se on meidän työkalu. Silloin kukaan ei tee töitä. Ja sitten oli parempi, että uusittiin kaikki laitteet niin, että ne uusitaan säännöllisesti ennen kuin ne hajoaa. VoiceLink valikoitu, koska ne oli luotettava. Ne täällä käydessään korjasivat vikoja jo ennen kuin sopimusta oli edes tehty. Niin se tavallaan ratkaisi sen, että jos ne siinä myyntikäynnillään jo korjaa meidän vialliset laitteet, niin ehkä ne sitten tietää, mitä ne tekee. No HP-laitteet on ollut luotettavia, ne on toiminut. Tosi kiva lisää on ollut nuo isot näytöt, joilla me saadaan niinku 2-3 ruutua siihen koko ajan samaan aikaan näkyviin. Helpottaa meidän työtä hirveästi. Teams on helpottanut monella tapaa ja just toi etänä oleminen ja se, että se on puhelin- ja viestintäohjelma, niin helpottaa siinä, että kun sä oot puhelimessa, se ei vaikka ole sun oma asiakas tai vaikka se olisi, sä voit silti samalla kysyä joltain kollegalta vielä neuvoa, että olihan se näin, hakea varmistusta sen viestiä samaan aikaan, kun sä puhut asiakkaan kanssa, jolloin saat aina vielä toisen mielipiteen, jos on vaikea asia. VoiceLinkin varmaan hyöty on se, että sieltä saa heti ihmisen kiinni ja jos joku laite on hajonnut, niin sieltä tuodaan heti uusi tilalle. Ei meidän tarvitse odottaa sitä pari päivää. Ja ylipäätäänkin suurin osa vioista ne saa korjattua etänä. Ja se, että niillä on jo siellä taustalla pyörii niin paljon, että ne osaa korjata niitä vikoja jo ennen kuin ne näkyy meille. En muista, että sen jälkeen olisi ollut semmoista päivää, että joku sanoo, että mun kone ei toimi. Tai jos ei se toimi, niin mä sanon, soita VoiceLinkille 5 minuutin päästä se ihminen jatkaa työntekoa. Se on se suurin hyöty, koska me tehdään kaikki työt tuolla koneella. Kyllä, suosittelisin VoiceLinkia kaikille, jotka ovat niin kuin päivittäin tietokoneiden kanssa tekemisissä ja se on niin kuin se työväline, niin kyllä.